Jos kaikki mä oon Pakpa ja jäljetkysyvän Saurian ja... Me nähtiin viimeksi mama täällä. Mä enää muista mistä se tuli. Me tapettiin toi krokotiili. Ja sitten se vaan ilmestyi jostain. Mama, help me! Minulla on ongelmia, minun kimppuni toi krokotiili. Mutta hei! Kosto on sulainen! Okei, mä en tiedä mitä siinä tapahtui. Siinä tapahtui bugi niin sanotusti. Sen mä tiedän, että missä mama on. Ja mä en aio sitä mamaa tappaa. Jos joku se tappaa, niin se on krokotiili tai T-Rex, koska se on metin mama. Ja sitten täällä näkyy vain näitä dinoja. Täällä ei näy mamaa, joten... Hoplaa! I gonna eat you! Tule tänne päin, minun pitää päästä sinun selkääsi, ei pyllyn alle vaan selkään. Sinä olet dead, and I'm gonna eat you. Ei näy mamaa missään. Kuka se voi? Mama, näkyykö mamaa? Ei, sieltä on musta tirppa taas. Odota vain. Jos yrität tuo osingoille, niin metsi syö sinut. Jos et tule osingoille, olemme sujut. Siinä on meidän lounaamme. Odota vain, lounas. Olet söpä pikku lintu, minä haluan niin syödä sinut. Voitko niinku syödä sen tämän päivän aikana? Mä haluan syödä sen. Please. Käännä päätä alaspäin ja syö se tirppa. Ei. No niin, kiitos. Oliko se niin vaikeaa? Näitä pieniä on niin vai... Oho, siinä on sisilisko. Sen ansiosta mä sain syötyä ton pienenkin. Kiitoksia, sisilisko. Ja onks toi krokotiili? Oletko sinä krokotiili? Sinä olet... Mikä sinä olet? Tirppaa. Tosin, jos mä tapaan sut tähän, niin miten mä syön sut sitten rannalla? Mä en voi syödä näitä jostain syystä. Onks mä niinku jotenkin niiden kaveri tällä hetkellä, että niinku... Lintu ei oo sapuska, vaan kaveri vai? Mitä ihmettä, kun mä en niinku voi hyökätä noihin enää. Toi äskenkin oli niinku semmonen enes vahinko, että siinä sattui olemaan sisilisko, jonka ansiosta mä sain tapettua sen. Voi mama, missä olet? Minä olisin niin paljon juteltavaa. Eikä mä välttelin sua pienenä, nyt kun mä olen jutella sulle, sä välttelet mua. Ehkä mun pitää malttaa liikkua täältä johonkin suuntaan. Jos se tulee tänne, niin se tulee tänne. Jos se tuu, niin sitten se ei tuu. Ehkä mä sitten iittaan tämän tästä. Okei. Voitko odottaa minua? Miksi juokset pakoon? Minä en ois sanonut, että... Onks tää jossain Tyrannosaurus Rex vai käyttäydyks sä mun takia noin vauhkosti? Saalis, odota minua, minä olen... Tulepas tänne näin. Kyllä vain, katsekontakti on kaiken... miksi sä hyökkäsit muhun? Se hyökkäs muhun ilman, että mä tein mitään. Mitä ihmettä? Olet väkivaltainen kannibaali. Tai sitten minä olen väkivaltainen kannibaali, joko tai. Voitko odottaa meitsiä? Minulla on nytten iittaaminen menossa, just tulee minun välipalani. Kiitos. Kiitos, että pysähdyit. Mut se on jotenkin random. Mä niinku kävelen sitä päin ja sit sekin on silleen, minä kävelen sinua päin. Meillä on katsekontakti. Ja sit yhtäkkiä pureemase. What? Siis kun niitä poikasia tuli jostain tuolta, niin olisikohan mama sitten jossain siellä, jos on löytänyt uuden miehen. Mennään tutkimaan täältä päin, jos mä vaikka löydettäis oikeesti se mama, koska... Ei voi tietää, jos se vaikka olisi täällä. Maybe not. Mä en muista kumpi ranta se oli vieläkään. Ei, kattokaa mikä tuolla on. Tuolla on meitsin uusi saalis. Meitsi aikoo saalistaa tuon. Eli toisaalainen save. Ja meidän ikämme on noin paljon. Me ollaan pian 4-vuotiaita. Meillä oli pian 4-vuotias seppeliini. Uskoisitteko, että olen pian 4-vuotias? Voinkohan mä lentää jossain vai sen varmaan? Mun siivet näyttää aika surkastuneelta. Sinä siellä. Tulet olemaan meitsin saalis. Me pitää vaan varoa, ettei me vansottaannuta, mutta eiköhän se siitä. Ollaan rauhallisia, yritetään käyttää spacea oikein, mitä tapahtuu. Älä yhtään sohimua niillä sarvilla. Meitsi on niinku hyvällä asialla täällä, nimittäin sun niskassasi. I don't like this, syöttävä pikkukaveri täältä. Minä olen vieto, oh my god. Oh my god!
Olen viaton, minä vain vähän näykkäsin sua takapuolesta, onko se niin paha asia? Oh my god! Mä en tiedä mitä mä teen täällä, mä jotenkin slidaan täällä, mä menin väärä paikkaan, mitä tapahtuu? Mä olen siinä kiinni! I can do it! Älä tapa minua, älä vain tapa minua! Oh my god, mä en tiedä mitä mä teen, mä rämpään täällä. Mä en tiedä mitä tapahtuu, mä olin äsken sen jaloissa jumissa. Siis paljonko sulla on HP:ta, jääpä? Paljonko sulla on HP:ta? Voitko niinkuin kuolla tämän päivän aikana? Mä olin sun pääpuolella. Sit not good. Mitä tapahtuu? Tää on aivan bukinen tää peli tällä hetkellä. Mä olen sen alla! Mä en tiedä mitä tapahtuu! Mä oon sen alla jumissa! Mitä tää tapahtuu? Pukaaks tää? Eiks tää voi kuolla tää hemmo? Ainakin sen mä tiedän, että tää tapahtuu jotain todella hämärää niinku. Jostain syystä mä en kyllä menetä HP:ta yhtään, joten tää on todella outoa. What? Okei, se tais bukata äsken, koska jostain kumman syystä se otti noin paljon hittiä. Se ei tehnyt muuhun mitään damakea ja nyt jotenkin se teki damakea. No niin, me olemme täällä taas ja siellä meidän makupalamme. Nyt kyllä vain, minä kokeilen vielä kerran, koska mä en halua uskoa, että se oli niinku oikeesti bugi. Kyllä mä sinänsä uskon, että se saattaa olla bugi. Se en mä tiedä. No, ehkä annetaan sen elää rauhassa. Ja tullaan myöhemmin takaisin, koska musta tuntuu siltä, että mä en pysty tappamaan sitä nytten toistaiseksi. Vaikka se näytti niin lupaavalta sillä yhdellä kerralla, mä en vaan tiedä, oliko se puki vai mitä. No niin, meillä ei ole katsekontaktia. Onko meillä katsekontakti? Meillä ei ole katsekontaktia, mutta minä tiedän ja sinä tiedät, kumpi tässä tulee olemaan voittaja. Mitä tässä tapahtuu? Mä en osu tähän! Voi joku! No niin, kuoliko se? Se kuoli. Muutenkin tuli semmonen olo, että ei niinku enää ota mitään niinku... Oh my god, voitko syödä? Äkkiä, peitä on taas näitä. Hei, pikku tirppa, oletko nähnyt mamaa? En mä sua syö. Mama. Mä et syösi mama. Oi mama, hello mama, I love you mama. Minä tässä sinun pikku tyttö. Tosi mun mielestä mä oon tyttö, mä en muista enää kumpaa sukupuolta mä oon tässä pelissä. Mama, älä tule lähelle. Minä en halua, että nyppäsit minua peppuun, mutta niin kuin te näette. Se käyttäytyy oudosti, mä menen siihen lähelle. Oottakaa nyt, kun mä menen siihen lähelle. Mä menen siihen lähelle, se kattoo siihen, jos sä tulet askeleenkin lähemmäs, mä tallennan. Mä en missaa tää tilannetta. Niin, mä demonstroin uudelleen. Jos tulet askeleenkin lähemmäs, niin mä purään sen sua. Bye. Mutta sitten taas kun mä menen pois, niin se ei tee mitään. Se niin kuin oikein vaanii sille, että jos sä oikeesti tuut niinku lähemmäs, niinku vähänkin lähemmäs, niin metsi tulee ja niinku pistää sua poskeen. Purasteen sua bebaan. Ai, sori mama, minä en tee mitään pahaa. Älä, se pää oikein kääntyy näin. Tottakin herttaista. Mama, miksei voi olla kamuleita? Ai mä syö. Minä olen sinun kamuliiti, minä olen sinun lapsesi. Etkö tunnista metsin juoksustailia? Miksi sä mulkoilet mua noin? Se näyttää siltä, että se omalla tavallaan vaanis mua tuollaisen typerällä juoksulla. Mama, minä olen kaivannut sinua. Etkö kaipaa minua yhtään? Sinä olet noin kaunis ja minä olen tällainen. No, mama. Aha, entäs mä menen tänne päin seuraaksä mua? Okei, mä en tiedä minne sä meet, mutta metsi menee juomaan. Oli kiva nähdä. Oh, what? Näkyillään taas joku kerta metsi menee juomaan, koska metsin pitää juoda ja tulen pian taas tervehtimään sinua ja mä en tosiaankaan aio tappaa sitä itse, koska se on meitsin mama. Ei omaa mamaa saa tappaa. Mama is low. Hei, mä oon 4-vuotias. Katsokaa. Meitsi on 4. Uudelali. Hei, mä oon 4-vuotias. Sun ei tarvitse niinku yhtään niinku välittää siitä. Mä oon 4. Joten ollaanko niinku sujut? Mä oon 4. Sä oot ties mikä 10-vuotias, 20-vuotias, 50-vuotias, 60-vuotias, 40-vuotias. En tiedä. Mä saalistan nyt, mä en jaksa enää välittää sun olemassaolosta siinä hollilla. Katso mitä voimakas minä olen!
Okei, mama ei kiinnosta sitten pätkääkään, miten voimakas mä oon. Hei, mä yritän nyt näyttää mun mamalle, miten kova meitsistä on tullut. Mutta sinä estät minua, koska sinä et pysy paikallasi. Nyt sinusta tulee hakkelusta, kun sinä et ollut paikallasi. No niin, tadaa! Okei, mama ei kiinnosta sitten pätkääkään. No, jos tulee nälkä, niin turha tulla osinkoille metsin ruoalle. Sä olisit äsken saanut ruokaosinkoja, mutta nyt kun sä et oo täällä missään ihailemassa, miten oma lapsesi on kasvanut isoksi, niin turha haikailla metsin ruoasta yhtäkään murua. Minä en aio jättää tätä raatoa edes odottamaan sinua edes säälistä. Siellähän on jälleen kerran juoksemassa omituisia rinkuloita. Luoja kiitos. Minä en ole noin omituinen kuin mama. Olen niin suloinen, miten mama pystyy vastustamaan metsin suloisuutta. Mama on omituinen, koska minun suloisuuteni on ylitse pääsemätön. Ja sinun suloisuutesi on leuoiltani kieltämätön, koska minä mörmörmör, sinä et juokse minua pakoon, minä tulen. Minä saalistan sinut, mama, jelppapa mei. Kyllä vain, siellähän juoksee. Siellä meidän ralli ykkösemme juoksee ja tämä kuoli. Ei kannata tulla lähelle tai käy niin kuin sun kaverille. Mitä sä teet? Au! Au! Okei! Mä en tiedä mitä pahaa mä tein tolle, mutta ilmeisesti ei pidä isotella kasvissyöjille. Varsinkaan tappaa sen parasta kaveria sen naaman edessä. Ja mama! Mä en ymmärrä tota typyä. Mä oon sitä mieltä, että metsi voisi mennä etsimään T-Rexin sen sijaan, kun kiusata mamaa. Ei toisin sanoen, metsi haluaa tehdä hyökkäysoperationin T-Rex. Mä en vaan tiedä, mistä mä löydän niitä reksejä. Jos mama on tossa, niin reksit on varmaan täällä. Mä en tiedä, miksi mä vertaan, että mama on tuolla, reksit on täällä. Ihan kun se olisi joku Mä olin oikeassa! Mä olin oikeassa! Mama! Save me! Please! Save me! Mama, save me! Tuo hullu tulee syömään metsin. Oh my! Sillä on kuono ilmassa, se tuoksuu hyvälle. Tuoksuu lihalle. Täällä ei tuoksu millekään lihalle. Mama! Mä sanoisin sulle, että juokse henkesi edestä. Onks oikeesti... Okei. Sä vaan juokset sen yli silleen. Minä tässä kävelen. Kävelen ja katson varpaisiin siinä. Siellä jaloissa on joku. Joku siellä jaloissa on, mutta minä en jostain kummallisesta. Minä kierrän tätä puuta niin kuin joku tyhmä koira ja jahtaan sitä maassa makavaa kuollutta oliota. Niin kuin se yrittäisikin paeta jonnekin. Ihan niin kuin se yrittäisi paetakin jonnekin, niin minä tässä minä pyörin. Ja mama juoksee päin puuta tuolla T-Rexin takana. Kummallakin jotain omituisia. No niin nyt se söi sen. Kiitos. Äläpä syt yhtään niinku mua kattele. Minä en ole sinun kinkkusi. Mama! Mama, I need you. Voitko niinku olla sen T-Rexiä minun välissäni? Voitko puolustaa minua? Olisin hyvin kiitollinen, jos puolustaisit minua. Oh my god, siellä taas on... Please! Älä syö mun mamaa, äläkä meitsiä, koska metsillä on herkkä vatsa ja mamalla on herkkä vatsa, mä tiedän mistä toi meinaa. Eikä kun se menee tonne, niin meitsi tekee ylläri-pylläri hyökkäyksiä ja sitten kun mä teen ylläri-pylläri hyöksi, mä tiedän mitä mä teen. Älä tee mulle please mitään, mun tehtävän on tappaa T-Rexi, mutta... Mitä tässä tapahtuu? Mä en tiedä mitä siellä tapahtuu. Siinä ei tapahtunut mitään. Okei, T-Rexin selkä on vaikea päästä. Voiko se edes päästä? I coming for you, beba! Voi väärä! Ei mun pitänyt suhun hyökätä! Oh my god! Nyt tulee bugia lagia. Kamala lagi. Tää on oikeesti... Halleluja! Pidä vaan se lihanpala suussa, hei! Hei, kukaan ei oo niinku teitä kumpaakaan vastaan. Mä oon niinku teidän frendi. Mä en oo tee mitään pahaa. Kuka tuon yhden tappoi? Mitä? Mitä teette siellä puun takana? Menkää pois! Toi on aika pieni T-Rexi muuten. Onks toi normaali? Älä nyt katso tänne päin. Sä tainnut oo poikane itse asiassa. Sä et oo täyskasvunen, joten...
Mene nyt pois, kun mun pitää päästä sun pepaan. No nyt, Eriksi, I coming for you. En tulekaan, se oli vitsi. Se oli huono läppä. Me hyökkäämään jonkun kimppuun, niin sitten mä tuun sieltä suoraan takapäin ilkeesti. Minä en ole ruoka, minä en ole sapuska, minä olen frendi. Tuhmareksi! Mama, tämä elämä on julma! Minua seuraa T-Rexi ja minua ahdistaa hyvin suuresti! Mama! Help me! Tule sieltä vedestä! Älä ui noin! Tule auttamaan metsiä! Minua kiusaa T-Rexi! Oh my! Minulla on ongelmia tämän T-Rexin kanssa! Mama! Help me! Save me! Please! Okei, toi oli ehkä virhe mennä tonne veteen, kun T-Rexi seuraa. Mä en jaksa odottaa sitä, että kun tää peli päivittyy ja mä saan itekin pelata T-Rexiä. Kelakka nyt miten söpö se on, se on tommonen iso. Kuitenkin mun tuurilla, mama, mä näen, että sä meet sitä puuta päin siellä. Please, pysähdy ja käänny. Tai jotenkin. Minä häpeän suorastaan perhettäni, terveisin mama tuolla puuta päin. Mutta joo! Tää jakso on tältä erää tässä ja toi mama oikeesti taisi krässätä tuohon puuhun. Toivottavasti tykkäsitte, muistakaa se matin napalaa ja minä taas ensi videossa. Ja hei, jos ette uusi kanavalla, muistakaa tilata. Jes, mama pääsi irti, peukut hänelle. Ja me nähdään taas ensi videolla ja episodilla. Moikkaa!